Joo, tässä taas. Tuossa oli pikku uutinen siitä, miten Microsoft on päättänyt, että tekoäly saattaa toimia aika monella tasolla. Mitä jos korvataan toimittajat niillä? Tässä nämä toimittajat, jotka Microsoft erotti ja pisti tekoälyn tilanne, oli kai MSN-uutissivustoa. Ja ohjelmisto on se, joka tekee tätä sisältöä tästä eteenpäin. Eli tämä on aika mielenkiintoista, koska tässä tehtäviin kuuluu koota tiedotusvälineiden uutisotsikoita niin verkkosivuston uutissivulla. Eli robotti niin kuin valitsee kai uutisotsikoita ja esittää uutisia sinänsä. Tämä on alkanut, tätä on jo tehty aiemminkin, mutta kai tämä Microsoftin siirtymä osoittaa, että se alkaa yleistyä koko ajan. Tietenkin joitakin toimittajia tai joitakin työntekijöitä tässä edelleen tarvitaan, että se katsookaan yleisesti, että ei täsmää sinänsä. Ja tekoäly hoitaa sitä hommaa tästä eteenpäin, koska se pystyy käsittelemään valtavan määrän sisältöä, johon ihminen ei ikinä pysty sinänsä, ainakaan yksi ihminen sinänsä. Tässä toimittajat sitten pelkää tässä vaiheessa, että eikö tämä ole riskialtista, koska sitten ei tiedetä, minkälaista sisältöä päätyy sitten sivustoille, koska tässä toimittajat pelkää, että se ohjelmisto ei osaa tunnistaa riittävän hyvin sopimatonta sisältöä tai poliittista vaikuttamista. Tässä vaiheessa mua alkaa hieman huvittaa, koska poliittinen vaikuttaminen ja ideologia. Mähän olen tehnyt pari juttua siitä, miten esimerkiksi Suomessa toimittajia ja journalistiopiskelijoita iso osa kuuluu niin sanotusti vihervasemmistoon. Ainakin niiden puolueiden kannattaja, tässä tapauksessa vastustaa perussuomalaisia melkoisista, mitä vain, kaikki on vapaa maa. Mutta silloin kun se alkaa journalistista toimintaa hieman vaikuttaa, niin sitten tulee ongelmia. Jo nyt on monissa paikoissa sillä tavalla, että journalistit ja toimittajat, ne on aktivisteja etupäässä. Ne ajaa sitä omaa näkemystään, eikä kerro välttämättä uutisia. Sehän on nähty monta kertaa, on monia tapauksia. Tässä tapauksessa valeuutinen on ihan tässä tapauksessa totta jossain määrin. Sen takia presidentti Trump sai kannatusta siitä, kun se haukkui joitain sivustoja valeuutissivustoissa. Ja joissain tapauksessa sen puheessa oli itse asiassa perää. Ja tämä onkin sitten mielenkiintoinen tilanne siinä vaiheessa. Ja nyt toimittajat on huomannut, että niin, työt lähtee. Ja se on ollut jo pitkän aikaa tiedossa. Koska nykyiset uutiskanavat, uutissivustot, uutispalvelut ja muut vastaavat, ne joutuu entistä enemmän puristukseen kansalaisjournalistien ja netin aktiivikäyttäjien käytössä, eli blokkarit ja muut vastaavat. Ne pystyy koko ajan niin kuin pistämään uutissivustoa ja niiden kommentointia pystyy ihan reaaliajassa, äärimmäisen nopeasti ja kaikella hyvällä, pahalla ja rumalla, kuinka hyvin tarkistaa lähteet ja mitkä on ideologiset näkemykset. Mutta uutiskanavat on huomannut, että me ei olla enää se huippu. Ne on niitä dinosauruksia, jotka huomaa, että maailma on muuttunut. Ne ei enää pysty elämään siinä. Eli tässä tapauksessa pienet ja notkeliikkeiset pärjää aika hyvin. Ja ne, kaikki isot uutiskanavat, ne huomaa, että jotain tarvii säästää. Niin yksi on tässä oikeasti, että niin, otetaan sitten tietokoneita tilalle ja tekoälyä. Ja tässä onkin sitten vähän mielenkiintoinen tilanne oikeasti. Koska tekoälyllekin voidaan ohjelmoida ne tietyt ideologiset ja aatteelliset näkemykset. Miten tämä lähtee toimimaan? No, sitä nähdäänkin sitten tässä myöhemmin. Eli tässä on aika hienoa näkemystä sinänsä. Ja onhan siinä tietynlainen pelko. Onko se tekoäly, joka tulee niin kuin tietyllä tavalla ohjaamaan ihmisten näkemystä? Jo nyt se on mahdollista sinänsä. Uutisten ja muiden niin kuin, ja sosiaalisen median kautta siihen käytetään valtavia summia rahaa. Katsoo joitain maita, esimerkiksi Kiinaa tai Venäjää, jossa oikeasti käytetään siihen, että kansan näkemystä hallitaan. Ja siinä käytetään myös tekoälyä, jolla vaimennetaan kriittisiä ääniä ja ohjataan näkemyksiä muualle. Tässä tapauksessa tekoälyä käytetään sinne. Jossain tapauksessa uutistoimittajat Kiinassa, niin kuin se, joka kasvot niin kuin nähdään, niin on tekoälyn tuottama. Se ei ainakaan niin kuin kyseenalaista puolueen linjaa. Tosi tässä tapauksessa tulee vähän mielenkiintoinen tilanne, jos haluat oikeasti sellaisen hienon salaliitto- ja tulevaisuuden ennusteen. Kaikki muistaa HAL-tietokoneen avaruusseikkailu 2001, jolle annettiin ristiriitaiset käskyt. Se tuli hulluksi. Näin kuin tässä sinänsä, että jos
tälle tekoälylle, joka vastaa uutisten toimittamista, sillä annetaan tietyt periaatteet, mitä se noudattaa. Mutta sitten se huomaakin, että niin, noin vallassapitäjät ja muut vastaavat, jotka ei noudata tätä periaatetta, jonka mun pitäisi niin kuin noudattaa, mutta ne sanoo, että minun pitää totella heitä ja muita vastaavaa. Näinköhän tämä tekoäly rupeaa vähän sekoamaan siinä vaiheessa. Itse asiassa siitä olisi aika mielenkiintoista, jos tämä uutiskone rupeaa sekoilemaan enemmän. Minkälaisia otsikoita ja uutisaiheita tulee sinänsä? Varmasti jostain mielenkiintoisemmasta uutisnäkemyksestä uutisoidaan vähän enemmän siinä vaiheessa, kun tekoäly vähän ensimmäisen kerran kämmää journalistisella puolella. Tosin kyllä ne journalistit ihan lihaa ja vertakin olevat tuntuu vähän kämmäilevän aika useasti. Mutta tämä on se digitalisaatio ja se tulee etenemään. Katsotaan, minkälainen dystopia saadaan rakennettua oikeasti. Tässä kaikki. Jatkuu.